Moi. Nyt katsomme vähän kuvia. Tässä kuvassa on koira. Se on koira, joka istuu. Tässä kuvassa on koira. Koira istuu. Tässä kuvassa on koira, joka istuu. Tässä kuvassa on istuva koira. Tässä kuvassa on lapsi. Tässä kuvassa on lapsi, joka kävelee. Millainen lapsi tässä kuvassa on? Tässä kuvassa on lapsi, joka kävelee. Tässä kuvassa on kävelevä lapsi. Lapsi, joka kävelee. Kävelevä lapsi. Katsotaan, mitä tulee. Naurava mies. Joo, sieltä tulee hyvä naurava mies. Otetaan vaikka tämä. Tässä kuvassa on mies. Mies, joka nauraa. Tässä kuvassa on millainen mies? Iloinen, hauska, naurava mies. Voin lisätä vielä, tässä kuvassa on iloinen ja naurava mies. Mulla on täällä kotona juokseva jänis tai kani. Tässä on ihan hyviä kuvia. Tässä kuvassa tää on rusakko, mutta ehkä tässä on jänis. Tässä kuvassa on jänis, joka... Mikäs jänis näistä juoksee? Toi laskee mäkeä. Tämä on mäkeä laskeva jänis. Ei, siellä ei ole kivoja kuvia. Otetaan tässä. Tässä kuvassa on jänis, joka juoksee. Tässä kuvassa on jänis, mansikkajänis, juokseva jänis. Jänis juoksee, juokseva jänis. Minulla on sohvalla joskus väsynyt mies. Katsotaan, miltä näyttää väsynyt mies. Joo, tässä on hyvä variantti. Tässä kuvassa on väsynyt mies. Laitetaan se vielä tonne oikeaan paikkaan.
Tässä kuvassa on mies. Mies, joka on väsynyt. Väsynyt. Väsyä. Yksi ää pois. Väsynyt. Onkohan täällä kyllästynyt? Kurssilla on kyllästynyt opiskelija. Miltä hän näyttää? Onko täällä hyvä variantti? Nää on ihan liian iloisia kaikki. Eikö täällä ole kyllästynyt opiskelija, missä olisi hyvä kuva? Katsotaas, olisiko kyllästynyt. No, ensimmäinen variantti on aika hyvä, mutta olisiko tässä hyvä? Kyllästynyt. Ehkä tässä on tässä kuvassa on mies, joka on kyllästynyt. Sibelius on kyllästynyt tässä kuvassa. On, otetaan se joka sana pois ja vähän vaihdamme sanojen järjestystä. Kyllästynyt mies. Tässä kuvassa on kyllästynyt mies. Entäs jos on depressio? Masentunut. Katsotaan, mitä tulee, jos on masentunut. Joo, tässä kuvassa on poika. On poika, joka on masentunut. Tässä kuvassa on poika, joka on masentunut. Millainen poika tässä kuvassa on? On masentunut poika. Mitä vielä voisi olla? Rakastunut. Rakastunut. Katsotaan, mitä tulee, jos mä laitan hakusanaksi. Rakastunut. Onko täällä rakastunut? Siellä on ehkä rakastunut. Eikö meillä ole yhtään naisia täällä? Aina vaan mies. Rakastunut nainen. No ehkä sieltä löytyy joku rakastunut nainen. Ehkä. Kuvassa on rakastunut nainen. Tuossa on ehkä mies, mutta tässä on rakastunut nainen. Ja se tarkoittaa samaa. Tässä kuvassa on nainen, joka on rakastunut. Näin. Tässä muutama esimerkki. Voi myös vähän muuttaa näitä sanoja tällä
tällä rakastuneella miehellä on viitta, Superman viitta. Miehellä on Superman viitta. Ja ihastunut. Katsotaan, tuleeko ihastunut, minkälainen kuva löytyy tällä.